Otin sun pikkiä taas mulla. Levele vaan, jatkauksumaan, levele vaan. Nosta ylöspäin. Levele vaan jatkauksumaan, levele vaan. Levele vaan, ei lähde. Jaat levele. Nosta ylös vaan. Jos ota kiinni, voit kirjoittaa. Ota itse ylös. Ota ylös, Akseli. Ota ylös. Action! Järä kanssa, Akseli, älä kurista liikaa ittees. Järä kanssa pelaat vaan, älä kurista liikaa. Järä kanssa pelaat vaan. Arvoina! Rotimi! Nyt koivaa. Järä kanssa pelata. Poppa ylös vaan. Vasempi taakse, ylös vaan. Oikea overhookki. Pieneni, älä pääse selkään, itse päälle. Älä pääse selkään. Ylös. Hyvä tähän taakse. Hyvä näköistä jutsua. Järjen kanssa vaan pelaat selmiin. Järjen kanssa pelaat vaan. Älä hosu liikaa. Minuutti jäljellä. Käännös, jos mennään vasta. Pikkukoulu. Käsi alas. Rempystä pikkukoulu. Korvaa kiinni. Annas kahta. Istut sekkaan. Käsi se korvaa pitkät kiinni. Korvaa kiinni. Ei tuu siihen. Käsi alaa vaan. Ei tuu siihen. Ei varmasti tuu. Ei tuu siihen. Ei varmasti tuu siihen. Ei tuu Akseli siihen. Ei oo paljon räjähdä enää. Ei tuu siihen. Ei varmasti tuu. Ei tuu siihen Akseli. Vähän happea vaan. Ei varmasti tuu. Käsi alhaalla vaan. Leuku kiinni rintaa. Ei varmasti tuu siihen. Taas tsekkaa jäljellä. Ei tuu siihen. Jatka vaan hymyilemistä, ei varmasti tuu siihen. 10 sekkaa. Tulistaa vaan. Hyvä. Noin juuri. 10 sekkaa. Itse päälle vaan. Hyvä nimi! Nopeasti. Oliko tää puhelin koskaan mennyt? Mitä? Ranskaan puhelin. Oliko tää puhelin? Kyllä mä huomioon. Halutaan tehdä se toinen erä. Painoin vaan. Nyt näyttää kauniilta. Lankio alas. Saa kaveri ajaa vaan. Ja lankio alhaalla, ota kiinni vaan. Lankio alhaalla. Jalat taakse vaan. Akseli, niin jalat siitä taakse. Ei haittaa paljon kehästä tulla. Taakse vaan haju. Nyt on helppoa hommaa. Tuttu juttu. Kierrä vaan taakse vaan. Itse päin. Kierrä taakse vaan. Oikein
reiteen, oikein reiteen. Oikein reiteen, taakse reiteen. Taakse, noin, nyt päin. Hyvä. Näyttää kauniilta. Yleisökin taputtaa, hyvä. Nyt on meidän peli, Akseli. Happeen. Tot paikkaa. Hae se sillä sinne. Oikein pyydepää. No polvi, oikein polvi. Niin nopea. Se pitää se matosta häkkiä. Mauttaa. Miksi ne ei voi sauttaa? Mauttaa. Noin, paino oikein. Noin, kädet yhteen. Aivan kädet yhteen. Noin. Nyt paino oikealle polvelle. Oikealle polvelle se paino. Noin just. Noin. Mauttaa. Nyt kontrolli siinä. Vie kontrolli. Näyttää hyvältä. Kädet vielä. Kädet vielä polvelle yhdessä. Lankio alla. Vaan meille. Noin. Nyt on siihen tuttu homma. Aivan. Ja nyt rykkiä. Miksi ne kun ei ole niitä ilmankumaisuuksia voi... Lisää toi. Aivan. Siinä aivan lopetuksia rohkeasti. Aivan. Nyt on siinä, säädä kiinni. Nyt siinä, kaikki peli vaan. Kyllä. Kaikki peli. Jep. Kaikki peli. Säädä se kiinni vaan. Oikein säädä. Noin. Kyllä. Puoli minuuttia aikaa. Kyllä. Kaikki peli. Puoli minuuttia aikaa. Kyllä. Kaikki peli. Kyllä vaan. Kyllä vaan. Muista vaan. Det är inte fast här. Nu kan du bara rulla av sig. Bort va? Itse päin. Oi! Se oli nätti. Hienoa. Pikkuhappi. Suurimman leveillä. Kädet vatsalle. Noin juuri. Tarkkana käsi ulkoria. Ylös vaan. Otetaan taakse vaan. Mennä vaan taakse. Ja taakse. Anna tippu vaan alas. Ei se oo sinun ongelma. Ihan sikahita. Huomenna jo sitä varten. Se pystyy taakse vaan. Nyt on hyvä. Noin. Ja itse päälle. Varat siltaamista yli. Kirra vaan. Kaikki peli vaan. Kiristä. Itse päälle. Hyvä.